No niin, morjesta. Musat soi. Hommat etenee. Nouda legendaarinen kehäs metsästysmajalta. Onpa mahtavan näköinen pytinki. Epätoivon turvesuo. Katkennut rautatie. Herranen aika. Matka on pitkä. Viime kerralla oltiin täällä Korpimökissä ja tarvottiin ansasta ja mökille kuunteleen tarinaa. Ja nyt lähdetään sitten uutta tehtävää suorittamaan. Lyhytaaltomasto. Spensen vanha sukutila. No, pysytään tehtävässä ja painellaan tätä rataa pitkin. Täällä on varmaan susia on. Viime kerralla yritettiin vähän ampuillakin. Aika surkea lausumisprosentilla, mutta saatiin uroskauris niitattua ja avattua meille sanotusti crafting recipe. Piirustukset kauriin nahkakenkiin ja housuihin. Mä luulen, että kun täällä on luku +2, sen verran hyvät kamat on löytynyt, ettei ei tässä hätiä mitiä. Kovasti, että pitäisikö mun tiputtaa toi flaregani pois ja mennä pelkästään tällä väärillä. Siellä on masto. Siellä on masto. No. On semmonen mesta sitten tää epätoivon turvesuo, että aina kun lyö huonot kelit ja täällä eksit ja lähdet tonne jäille seikkaileen, niin saa tulla yllätyksiä. On heikkoa jäätä. Sudet tulee mistä sattuu. Mitä täällä tuntuu riittävän? Täällä ei myöskään oo semmoista. Täällä on jokunen luola on, mutta ei oo niin sanotusti mökkejä, mihin pääsee sisälle. Karhu. Miksi meillä musat soi? No hiiltä. On yksi hiili kannossa. Kannan hiiltä siis siksi, että jos tulee tilanne, että tarvii vähän nopeammin lämmintä, niin se palaa kuumempana, niin se lämmittääkin ehkä sitten paremmin. Täyden neuvoja ja teknisiä tietoja siitä, miten voit kehittyä ampuja. No tää on varmaan. Hope I can still eat this. Harventamalla susikantaa. Nyt ruvetaan sit ampua. Joka sude, mikä on niinku edes lähellä. Tai semmosella rangella, että pistetään pistetään kylmäksi. Siinä ensimmäisessä kun Miltonissa pyörittiin, niin melkein väistelin kaikki sudet, kikkailin vaan niitten kanssa ja toisaalta ei ollut kivääriä. Jonkin saatoi uhurata merkiantopistoolilla laukauksen, mutta sitten se vielä se yksi. Tästä lähtee. Se syö tossa. Ja ei osunut. Tästäni oli kohtuullinen honni. Mutta niin kuin sanottu, mä en oo tällä kiväärillä kovin häävi ampuja.
Mä käytän sitä jousta pääasiallisesti siinä. Siinä survival modessa ja mä silläkään niin hyvä ampumaan, mutta tässä on vähän erilainen. On pikkusen läski mun mielestä tää tähtäin. Pitäisikö tällä ampua vähän niinku alas sitten? Ei ainakaan yli. No, harjoitellaan tässä näitä kiväärin panoksia, näitä varmaan löytyy. Tuolla on nyt sitten se Spencen vanha sukutila. Tuolla. Myssy puro. Ja siis jos tämä olisi se survival mode, niin tuolta takaanta pääsis sitten Miltoniin sinne syvänteeseen. Kävin kuikuilemassa sitä jossain jaksossa, ihastelemassa näköaloja. Tai jos joku on pelannut sitä avointa maailmaa, niin tietää kyllä mistä puhun. Se ei tähän tarinaan liity. Taas näitä kauriin ruohoja sais nahkoja otettua. Aha. Hyviä piirtobugeja on tässä nyt. Joku rajoittava tekijä. Varmaan jotain näitä muuttamalla vois nähdä paremmin. Tai nyt rupee testailemaan tässä. Vähän hauska. Käydään kattoo mitä siellä on. Sen verran lenkkiä vajaan tehdä. On kyllä joskus nähnyt jonkun tipsin, miten noi pitää säätää, että piirtää pidemmälle. Näyttää pikkusen semmoselta, että näin kiertää suosiolla tästä. Osat on kyllä meikäläisen mieleen ja tää mesta miltä tää näyttää. Hyvän näköinen ja hieno peli. Tykkään siis senkin takia, että tää on hyvä peli pelata sillä lailla silloin kun haluaa, ja voi laittaa niin sanotusti paussille, kun tarve vaatii. Ei ole mitään tiettyä aikaa kauanko pitää pelata tai pitää pelata. Vähän niin kuin sen kuuluu. Suden murinaa, mutta voi olla, että kuuluu kengän pohjasta. Tehdään niin, että otetaan tosta kahvia vähäsen. Jos mä oikein painasin menemään, niin
Jaaksahan tämä ukko kävellä kyllä, mutta päästäisikö me sinne mökille asti suoraan? Skipattais se varikko. Varikko tosta, mutta nyt mulla tuli etiäinen, mutta katsotaan mitä tässä käy. Ottais sit se varikko myöhemmin, mutta mä luulen, että se anneta sille mahdollisuutta. Täällä kauan me ollaan budjettu menemään. Saa äkkiä sanoa. Kohta pitäisi varmaan saada se. No siitä kaurintaaliasta eli jotain 40%. 5 päivää pitää kuivua, eli yli 2 päivää ainakin ollaan nyt meuhkattu täällä. Huomenissa saadaan se hyvin ruokittu bonus. 5 kiloa kantokykyä. Sitten me ollaan nyt kyllä ihan menty tämmöisellä kohtuu kevyellä repulla muutenkin. Kun väsyy paljon hitaammin, kun se ei oo punaisella. Heti vaikka se olisi ihan vähän se ekstraa, niin se alkaa väsymään nopeammin. Se kävelee hitaammin ja liikkuu hitaammin. Kuulosti ihan niin kuin olisi ollut susi taas. Se toinen osuu, mutta miten taas ei ensimmäinen ei niinku naulannut. Mennyt maaliin. Shortcutti. Tuosta siis pääsee, jos joku ei tiennyt. Siitä pääsee kyllä. Tältä puolelta pääsee helpommin ja eikä se ihan jonkin verran, muuten pitäisi mennä tonne syvänteeseen tonne alas ja muistaakseni nostaa semmoista tukkia pitkin. Aika harvoin menen sieltä, että sitten jos kartoitan tätä karttaa, niin siellä saatan käydä pyörimässä ja vähän hiilellä raapustelemassa. Karttaa auki, mutta muuten liikun kyllä tuosta. Tää on itse asiassa se mesta, kun tähän peliin tuli niitä DLCtä, niin tää on se zone, mistä sitten pääsee niihin DLC-alueisiin. Porukka niitä ostanut, mutta ilmeisesti on ymmärtänyt, että nytkin on mennyt. Vähän nekin on taas aika perinteiseen Hinterlandin tyyliin aikataulusta jäljessä. Mun mielestä ne piti melkein olla valmiina. Olisi tarvinnut sitä kirvestä, että olisi saatu tää tästä. Sitten olisi voinut tehdä jouskaria. Otetaan retkikirves sieltä tuolta, jos semmonen siellä on sitten. Mutta toki pitää 6 päivää kuivatella et mä en tiedä kauan tää story tulee tässä kestämään.
kuitenkin vähän. Jep. Erinäköinen. No totta. Ei tarvita vehkeitä. Ei niin. Kaverilla siellä nuolet niskassa. Oh shit. Haha. No niin, se siitä. Suoriltaan menosta. Fire? Tän jakson eka metukkaukko. You again? How goes the war, my friend? War? The war between man and nature, of course. The lights in the sky, you and the bear. The cold, hunger. The old fights returning. Did you scare the bear away? There was no bear when I found you. Perhaps it isn't yet time for your paths to cross? Listen, old man. I'm not sure. You still believe things are going to go back to the way they were? Lights in the sky. Remember, I said they were a reckoning. They're powering the lights around us? Now you see. This can't be. It doesn't make sense. It doesn't make sense, and yet it has happened. On kyllä himmeä I've had ukko. a lot of trouble with wildlife lately. Is it always this dangerous around here? I've seen many strange things, of course, but the birds and beasts, their rhythms are their own. Meaning? The patterns of nature have been interrupted, broken. Even those who once knew how to read them are now confused. What do you think's spooking the wildlife? I can't say for sure, but the lights in the sky may hold the answer. So, you think the aurora is influencing the wildlife too? There is much in nature that we cannot understand. Would it be so strange? So, this is some kind of recurring aurora borealis? Possibly. And it's affecting the electricity, the power? And everything dependent on it. Animating it or destroying it. Perhaps both. And you knew this was coming? No, but it was only a matter of time. This has all happened before. Okei. Otetaan tosta pikku limonaadit naamariin. Tässä vois tehdä, että pistäis Metusan vahtivuorolla nukkumaan, mutta vähän painellaan tästä saman tien. Saman tien niin saadaan actionia tähän. Susia nippuun. Pikkusen ehkä enemmän hopeta. Siitä nyt en ole ihan varma, mutta kyllä lähietäisyydeltä varmaan kuolee yhdestä
Kivääriammuksesta. Ärsyttävää maastoa vaan taistella niiden kanssa, kun on tämmöistä muhkuraista. Se lähti Metusan kimppuun. Stay safe. Ok, hukkaset, missä te olette? Ei osu Esladon seinään. Enemmänkin kuin haulikko tää kivääri. I could use this. Keskittynyt. Wonder if this is any good to eat. Mielisiteitä, kun kohta vuodetaan verta. Tähän tämmönen taktinen lataus. Pyssykkikin on. Ase on vähän 54%. Tää rupee tuleen kohta häiriöitä. Missä se niinku on? Kuule ku ääne. Tää vuotaa verta. Silti se rähisee. Vielä on yötä jäljellä. Tästä ne. Maja. No niin, nyt päästään jäälle. Tämähän on hyvä ampuma-alue. Se osu. Tsekataan toi. Tuollakin on susi. On niin kaukana, että en minä sinne asti osu. Hansa. Joku luola. Sitä on ihan käsittämätöntä, tää on näin lämmintäkin täällä. Ne sudet nyt katos.
demonikarhun iskaa. Pistetään portti kiinni, ettei ne seuraa. Noudan legendaarinen keihäs. No. Se karhu sekoitti vähän niinku meidän rytmit. Me ollaan aivan pirteitä. Toisaalta tässä niin kauaa enää oo tätä yötä jäljellä, mutta tää yö loppuu. Sitten kun tää yö loppuu, niin ekstaan painaa. Sielläkin olisi taas kanen. Jumissa. That's not good. Taas tää. Itse seuraavan laukauksen tää varmasti ampuu, kun tällä on justiin ladattu. Isker lights. Ja sieltä. Tausta. Sikänen johonkin. Juoksee. Wow. This must have been really nice once upon a time. Äp. Autoajelulle. Jää täynnä. Näy mitään. Mikäs tää? Käsin kirjoitettu lappu. Okei. Antetaan se vielä tähän jakson loppuun sitten ja lähdetään täällä Revon tulissa painamaan tarvikekätkölle vielä ja sit palataan tonne mökille hakemaan sitä keihästä. Toivottavasti löydetään sieltä myös aseen puhdistussetti. Täältä näin. Tää on varmaan susia ja katsotaan kuinka raivona ne on. Oliko virhe? Kylmä ei ainakaan oo. On verta vuotaa täällä. Tää on ihmissusia, kun vaan vuotaa eikä niitä kuole mukaan.
Here it is. Revontuliluukun sisäänpääsykoodi. Piilopunkkeri. Revontuliluukku ja piilopunkkeri. Mitä selvettiä? Luetaan toi lappu. Mä oon surkeasti lukenut noita lappuja, sori siitä. Niissä voi jokainen laittaa sitten pysähdyksiin, jos niitä haluaa tavata tarkemmin. Varmaan olisi kiva, jos lukisin, mutta on ehkä vähän laiska siinä. Mutta nyt mennään tänne majalle. Saatiin tästä oikein tämmönen jännittävä susien metsästysjakso. Käyn tsekkaan vielä tuolta näkymät. Tää vaan kyllä aika näppärän näköinen. Now, to find that spear. Katsotaan vielä toi lappu. Sitten päätetään tää jakso tähän. Sitten tänne viimeiseksi. Revontuliluukun sisäänpääsykoodi. Dep. Jos luet tätä, olen lähtenyt saarelta ja viimeinen hoito ei tehonnut. Olet varmaan edelleen metsässä tekemässä sitä samaa mitä ennenkin. Olen aina ihaillut sitä puolta sinussa, vaikka en aina ollutkaan samaa mieltä. Toivottavasti siitä, mitä vanhasta bunkkeristani on jäljellä, on jotain hyötyä sinulla. Vaikka olet piilossa, et ole kadoksessa. Muista se. Ja tämä numero on 0794. Sillä pääset sisään. Jee. Revontuliluukku. Alright. Jonka voit avata vain revontulien loistaessa. Mä luulen, että kun mä fiksaan ton keihää, mä olisin melkein käydä tsekkaan tuo. Mutta nyt. Kiitoksia seurasta ja katsomisesta. Toivottavasti nautitte. Vähän tämmönen yössä revontulissa menemisjakson lopetus. Pitkä matka talsittiin. Me nähdään ensi jaksossa. On morjes.